Hei, mitä kuuluu? Jos olet täällä, se on sinulle varmasti tuttu taskukokoinen pikakääntäjä. Olen käyttänyt sitä viime viikkoina ja kerron lyhyesti, miten se on toiminut. Ennen kuin aloitetaan, hyödyllinen vinkki, osta se vain viralliselta sivustolta. Kopioita on liikkeellä ja niissä on puutteita sekä tarkkuudessa että materiaaleissa. Jottei sinun tarvitse etsiä, jätän linkin kuvaukseen ja kiinnitän sen myös ensimmäiseen kommenttiin. Mikä on? Se on erittäin kompakti, kaksisuuntainen kääntäjä, jossa on neitto, äänesi hyvin toimivat mikrofonit ja selkeä kaiutin. Tuhot ja noin sekunnissa saat käännöksen. Toinen henkilö vastaa ja ymmärrät heti. Laite on tarkoitettu kasvokkaisiin keskusteluihin, eikä se vaadi monimutkaisia asetuksia. Missä se on parhaimmillaan? Matkoilla, kun tilaat ravintolassa tai kysyt reittiä, nopeissa tapaamisissa ulkomaalaisten kanssa tai kun asioit lähettien ja teknikkojen kanssa. Keskustelu sujuu, eikä sinun tarvitse olla riippuvainen puhelimesta. Laite tukee yli 60 kieltä ja päivittyy Wi-Fiin tai Bluetoothin kautta, joten se paranee ajan mittaan. Tarkkuudesta. Tavallisiin lauseisiin ja erilaisiin aksentteihin se toimii erittäin hyvin. Jos taustalla on paljon melua tai puhut todella pitkiä pätkiä, auttaa, että puhut selkeästi ja käytät lyhyempiä lauseita. Arjessa se riittää mainiosti. Lisäksi laite on pieni ja kevyt ja mahtuu mihin tahansa taskuun. Yhteenvetona nopea ja käytännöllinen ratkaisu tulla ymmärretyksi ilman, että joudut kaivamaan puhelinta esiin parin minuutin välein. Jos kiinnostuit, linkki löytyy kuvauksesta ja kiinnitetystä kommentista. Ja jos haluat, että testaan sitä jollain tietyllä kielellä tai tilanteessa, kerro kommenteissa. Nähdään seuraavassa videossa.